Hei, ketä te olette ja mitä teette tänään Ruuti-Expossa? Hei, minä olen Siitorikka ja olen Inarista. Ja me tultiin tänne saamelaiskäräjien nuorisoneuvoston kanssa tänne Ruuti-Expoon kertomaan saamelaisnuorista. Joo, ja mä oon Pinja Pieski, oon Utsjoelta kotoisin ja asun nyt sitten täällä Helsingissä. Ja mä oon kanssa nuorisoneuvostossa mukana. Mitä te täällä esitelette nuorille, että mitä nuo laput on, että haluatteko kertoa tarkemmin? No, me kerrotaan esimerkiksi tästä tosiaan tästä meidän saamelaiskäräjien nuorisoneuvostosta. Ja nuorisoneuvosto on yksi saamelaiskäräjien lautakunnista, joka pyrkii toiminnallaan vaikuttamaan ja parantamaan saamelaisnuorten asemaa. Joo, ja sitten mulla on tässä kädessä saamelaiskäräjien nuorisoneuvoston OFELAS-esiteitä. Ja tämä OFELAS tarkoittaa siis tiennäyttäjä. Tämän OFELAS-toiminnan tarkoituksena on niinku tavallaan antaa tämän valtaväestön nuorille lisätietoa saamelaisista. Onko täällä käynyt paljon nuoria kyselemässä tästä? No on jonkin verran ja sitten me ollaan kierretty täällä ja sitten juteltu ihmisten kanssa. Joo, kiitos.